Moikka! Erityisen hyvää joulua sulle just sinne, kun jaksat seurailla. Ja tosiaan, kuten video-otsikosta näkeekin, niin hommattiin uusi käyttöauto. Eli toi Mitsubishi, toi Lanceri, se lähti ja tuli tämmönen Bemari tilalle, E91. Ja vuosimalli 09, 320. Lyhyt tämmönen esittely tähän väliin, niin ihmetellään sitten jossain vaiheessa lisää. Ihan varmasti tulee tämän kanssa kans jotain touhuu tässä ajan kanssa. Kuten tästä näkyy taustalta, niin on tämmöstä BG-sisustaa. Löytyy navijärjestelmä, automaatti on kyseessä. On panoraamakattoa. Ja kyllä tää niinku varustetasoltaan on kyllä ihan mieluinen peli ja on kyllä erittäin mukava ajella. Kurkataan miltä tää näyttää ulkoota. Auton tällä hetkellä tosi likainen, on ollut pelkkää tuommoista kurakeliä, märkää. En jaksanut pestä sitä tällä hetkellä, mutta katsotaan miltä näyttää. Toisella puolella mulla on kesävanteet, kokeilin että miltä ne näyttää. Siinä Vossenin vanteet, nämä 18 tuumaset, ja toisella puolella on ihan peltivanteet pölykapseleilla. Niin katsotaan miltä se näyttää ulkoa. Tosiaan tältä puolelta kun katsoo, peltivanteet on alla. Ei minkään ihmeemmän näköinen. Mutta tällainen peli tää on kyseessä. Tällä puolella nyt sovitettiin näitä kyseisiä kesävanteita, mitkä tässä oli mukana. Ja sen näköinen peli se. Mutta ei kai siitä sen ihmeempää nyt tähän kertaan. Bevikseen on tosiaan ilmajouset tilattu ja tosiaan ne lähti JM-tuonnilta eilen matkahuoltoon, niin saa nähdä tuleeko ne vielä perjantaina vai meneekö ensi viikkoon asti. Ja tosiaan tuossa viikonloppuna olisi tarkoitus käydä ihmettelemään uusia vanteita tähän. Ja Bemari tosiaan ensimmäisenä on tarkoitus duunaa noin takaikkunoille tummennukset, kun siinä ei ole tällä hetkellä minkäännäköistä kalvoa siellä takana. Niin se olisi ensimmäisenä tässä työn alla. Mutta tää oli tämmönen lyhyt esittely ja vähän kerroin, että mitä ton Breviksen suhteen tullaan tekemään ja mitä päivitetään ja sen semmoista, mutta ei siinä sen ihmeempää. Me palataan taas mahdollisimman pian ja nähdään taas ensi kerralla ja se on moro.